Hei, mä oon Lassilan Kalle. Me ollaan yhdessä Nousiaisen Villen kanssa perustettu maastohiihdon ja kestävyysurheilun nettivalmennuspalvelu, jossa me myös itse toimitaan valmentajina. Me pyritään tuomaan mahdollisimman konkreettista tietoa harjoittelusta ihmisille, puhelimiin, tietokoneille. Eli sillä tavalla, että tieto olisi käytettävissä milloin tahansa ja missä tahansa. Ja valmennuksessa me pyritään mahdollisimman konkreettisiin asioihin. Eli siihen, että me kerrotaan, että missä tehdään, miten tehdään, miltä sen harjoituksen pitäisi tuntua. Ja tämä meidän valmennus on meillä laitettu viikko-ohjelman muotoon ihan sen takia, että sillä tavoin me pystytään parhaiten opettaa ihmisiä siihen, että mitä tehdään ja miksi tehdään ja missä järjestyksessä. Palvelun hinnoittelu me ollaan pyritty pitämään sellaisena, että se ei olisi esteenä kenellekään sen tiedon saamiseen ja hyväksi käyttämiseen. Ja me halutaan olla myöskin vähän sellainen niin kuin maastohiihdon ja kestävyysurheilun Netflix, että se palvelun hinta on sellainen, että vaikka sä treenaisit vaikka kahdesti viikossa vaan, niin sä voit katsoa sieltä palvelusta, että mitkä olisi sellaisia treenejä, jotka sua motivoisi, mitkä sä haluaisit lähteä tekemään. Ja me pyritään siihen, että aina silloin, kun lähdetään treenaamaan, niin lähdetään treenaamaan eikä vaan lenkkeilemään. Eli että siellä olisi aina hyvä fokus ja keskittyminen siihen, että tehdään jotain hyödyllistä ja sellaista, joka oikeasti kehittää sitten teidän kuntoa. Että se ajankäytölle saadaan sitten hyvää tuottoa. Meidän palvelussa löytyy ohjeita lihashuoltoon, lihaskunnon kehittämiseen, voimaharjoitteluun, meiltä löytyy tekniikkavinkkejä ja sitten meillä löytyy kattava valikoima erilaisia harjoituksia, joista varmasti jokaiselle löytyy sellaisia sopivia.